Aurinko tekee nousua ja matka on käymässä taas Pilikille. Tällä kertaa ei enää mennäkään tuonne iäikuiselle Kuivasmerelle. Päätin tuossa, että kokeilisi tänä talvena Pilikkiä mahdollisimman paljon niinku uusia tai itselle uusia ja eri paikkoja. Mulla on tuo Pilikki-homma, että vaikka kesäkalastusta on tullut harrastettua sieltä palosammuttimen kokoisesta asti, niin tämä Pilikki-homma on aina ollut vähän semmoista epäsäännöllistä, että onhan sitä nyt Penikasta asti pilikkinyt aina, jos jossakin mökillä on käyty ja joskus kotirannassa, mutta tosiaan kun en ole pilikkimistä niin aktiivisesti harrastanut sieltä Penikasta asti, niin en myöskään oikein tiedä mitään niin pilikkipaikkoja semmosia hyviä eikä muuta, niin ajattelin, että kokeilis tänä talvena, että kiertelis mahdollisimman paljon eri paikoissa Pilikillä ja katsois, että tuleeko sieltä kallaa ja mitä kallaa sieltä tulee. Ensimmäinen uusi pilikkipaikka itselle, en ole ikinä käynyt, ei silti en ole käynyt kesäkalassakaan kyllä siellä, niin I-edustalla oleva merialue. Iitä kohti. Katsotaanpa kun päästään sinne asti. Sitä aletaan olla aika lähellä. Kilometri ennen tätä tietä, niin pitäisi olla tuolla Laitakarissa. Siellä pitäisi ilmeisesti jonkun sorti satama kai olla, venesatama. Ainakin näyttää vähän vilkasta samalla, että tuo näyttää, siellähän saattaisi käydä kesälläkin veneellä sitten. Toivottavasti siellä nyt on niinku jäät ja muut kunnossa, että pääsee Pilikille. Mulla ei ole siitä mitään haju. Toivottavasti siellä on jotakin muitakin käynyt Pilikillä. Se on aina vähän kuin outoon paikkaan, kun menee ensimmäistä kertaa, niin itellä ainakin, jos ei siellä näy jälkiä, että olisi muut käynyt jäällä mitään touhuamassa, niin vähän itellä ainakin hirvittää olla se ensimmäinen, joka sinne jälkäsän jättää. Että jotenkin niin tuntuu, että jos siellä ei ole kukaan muu vielä tässä vaiheessa käynyt, niin kyllä siihen on syysä. Toivottavasti onhan tuonne. Maalista onko tuonne joku ajellut jo autolla vai oliko nuo mönkiä jälleen? Pitäisikö meilläkin hurraattaa CRV:llä tuon peräparkkipaikka tässä? Joo, käymäänpä tekemään pieni tsekkaus tästä. Kylmähän täällä on, piti olla lauhapäivä, mutta tien varressa mittarit näytti 20 pakkasta. Että jospa se vähän päivän myötä tuosta lauhtuisi vielä. Tuonne lähtee ainakin kyllä jälkiä tuosta ja tuonnekin lähtee tuosta jälkiä ja täältä ei lähde jälkiä. Hetkinen! Meikäläinen miettii, että tohtiko tuonne jäälle nyt varmasti mennä, niin jumalauta, tuolla joku painelee tuommoisella, en tiedä, näkyykään toi. Mitä ihmettä. Eikä täällä rannalla miettii, että viitinkö mä varmasti tuonne jäälle mennä, niin joku painelee tuolla jumalauta lava-autolla menee. No eiköhän se tuo nyt viimeistään sitten varmistanut, että mekin tuonne jäälle ihan varmasti tohitaan mennä. Alkoi jopa vähän nyt napaustelee, että tiikö se itelläkin autolla hurrauttaa, mutta en minä tiedä. Kyllä itellä jotenkin tuo, mihin se jo hävisi koko auto. Tuolla se nyt jotakin hiastaa, kiertelee ja kaartelee. Joko se vajuaa jäihin tuolla. No. Mutta niin jotenkin itellä tuo kyllä, että autolla lähtisi tuonne kuinkin pitkälle ajelle, niin en tiedä, pitää se kelekka olla kyllä. Mutta katsotaanpa, minä rupean tuosta lyömään vaatetta vähän enemmän niskaan vielä ja lähdetään tuonne jäälle. Käet jääty, toivottavasti täällä vähän lauhtuisi nyt päivän myötä vielä tämä ili. Sitten onkin se ikuisuuskysymys, että onko tässä kohtaa yhtään mitään. Jotenkin tuntuisi, että voisi vaikka olla, kun tässä on semmonen vähän matalamman ja syvemmän reunapaikka alkaa olla. 4,2 metriä. Olisikohan tuo vähän lauhtunut vai tuliko tuo vaan tuossa hiihtäessään niin lämmin, että jopa kattoo, että onko siellä mitään. Onpa jännä, ei näe yhtään mitään. On siellä vissiin tuolla pohjassa jotain. Juu, nyt tulee. Ei, kävi jo nykäse. Ei jää. Ei jää. Onpa arkoja tärppejä. Onpa kerrassaan arkoja tärppejä.
No mutta kallaa löytyi heti. On kato, nyt tulee kyllä kiireellä. Lyöhän kiinni nyt. Sieltä tulee taas. Nyt jäi. Ei oo kyllä iso. Pikkusia. Mä oon vähän haaveillut sitä ahvenkukon teosta, niin pitäisköhän sä ottaa näitä pieniäkin? Elää nyt sinne kameraan ui. Oli hyvänen aika. Taas sieltä tulee. Onkohan tämä pikkusilippua sitten kaikki? Joo, siellä on taas. Ja pieni. Ei se haittaa. Otetaan näitä nyt ja tehdään se ahvenkukko sitten. Kerrankin kun nyt on tarjolla tätä. Ei, kävi koittaa, mutta on niin varovaisia, että nyt otti. Tämä on vähän parempi jo. Joo. Millä me tätä paukautetaan? Saanko tuolla pliikillä lyötyä sitä? Oi. Mitä tällä tapahtuu? Onko siellä? Eihän taitaa olla kala. Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Sehän sattui vissiin syönnilleen sitten tälle päivää tämä kerrankin. Näpit mennä jäätä, kun kastuu tässä touhussa. Ei jää. Kävi koittaa, mutta ei jää. On siellä vähän paremman kokoostakin ainakin. Kylläpä isuojikin. Ihan vaan sillä, että jos siellä on niitä isoja, niin sais niitä ehkä ronkittua sieltä. Eipä tuo paljon tunnu kiinnostaa. Ei yritäkään. Hiljenekö se sitten kokonaan muutenkin vai? Onko se tosiaan tämä viehvalinta? Lyönpä takaisin tämä mihin niitä paukkuu. Kato, siellä on heti kala. Haistoko se, jotta täältä on tulossa tämä? Menikö araaksi, kun mä menin nyt heiluttelemaan siellä kaiken näköistä ylimääräistä? Ei, kävi pyörähtään. Tulee uudestaan. Mitä se tuossa jumppu? Oli vaan ihme homma. Kauhia kyytiä käy tuossa morrilla, mutta taas se tulee. Ota nyt kiinni siihen. Ei, kauhia kyytiä tulossa, mutta miksi se aina tulee toisiin ajatuksia sitten? Eikö tätä edes maista? Nyt tulee vauhilla joku. Ei jää. Miksei jää? Nyt jäi. No en tiedä. Pääsi irti vielä tuossa loppuvatkalla. Oi voi. Kaikkia sitä. Joo. Ei, mikä homma siinä on, että ne pääsee irti? Tuokin oli ihan tuohon avannolle asti kiinni ja sitten pääsi irti. Mikä homma siinä on? Käy sen kairaamassa reijän pariin lisää ja sitten mä tajan hörpätä kahvin. Heti siellä taitaa kallaa olla, kun pikkusen vaihto paikka. On se jännä. Kävi, ei jäänyt. Oisko siellä joku pikkunen? No oli. Kiiski! Oi hyvänen aika. Tämä se on rumakala. Aika iso kiiski kyllä. No älä nyt siihen jää. Tänne kyllä pitää tosiaan kelekalla tulla joskus tässä lähitulevaisuudessa. Ei näy kalankallaa nyt tuossa.
shellin munkkia. Kahvia. Oho. Nätti keli, mutta ei se kyllä vielä tuo aurinko hirviönä lämmitä. Ja hirviönä tarkoittaa, että ei pätkän vertaa. Tein vähän virheen siinä ekareijällä, kun rupesin vaihtelemaan niitä pilikkejä. Olisi pitänyt pilikkiä tällä kultamorrilla, vaan kun tähän alkoi napsumaan. En tiedä, siinäkin meni vähän se syöntipiikki ohi sitten. Voisinkin tehdä semmosen tempun, että en ehkä tätä pitemmälle enää lähde tuon kauemmas rannasta, että lähdenkin tuonne rantaan päin kairailemaan sitten. Joo, ei näy kallaa kyllä tässäkään enää. Eikä siinä. Kakkela vaikka tästä. Eihän sitä yrittänyt tähän ei laiteta. Nyt tulee vauhdilla. Ei, ja hiastaa heti tuo. Tule nyt. Nyt. Joo. Tulihan sieltä joku taas pitkästä aikaa. Ei suuri, mutta ei nyt sieltä aivan pienimmästäkään päästä. Pitäisikö me tästä nyt kiskottua ruuaksi asti tuota? Tää oli iso, kun olikin jäänyt tähän tutkaan kiinni. Tämä on nyt taas tätä kukkokallaa sitten tämä. Mutta ei voi valittaa, kun tulee ainakin kalla. Eihän tuo suurta oo. En tiedä missä tällaista. No sitä varmaan tuolla joukossa isompaakin, kun siinä on pientä, niin miksipä siinä ei olisi vähän isompaakin, mutta ei. Nyt oli kyllä niin hentonen, että tuo varmaan joku aivan mini pieni. Mahtaa olla semmonen homma. Lähdetään taas paikkaa. Nyt tämmöstä kalaperreikä hommaa vissiin. Ei se mitään, pääasia, että tulee jotakin. Siellä on jollakin pilikkikoppikin. Teltta. Kyllä kai se lämmittäis näillä kelleen tuommoinenkin ihan mukavasti. Nyt sieltä tulee joku vauhdilla. Lyö nyt. Joo. Nyt on vähän tämmöstä ärsyttävää välikoon kallaa, että tiedä oikein onko näistä, ei oikein kukkoon, mutta ei näitä hyvä oikein villeiksikään laittaa. Kyllä ne aina paikkansa löytää nämäkin. En tiedä, onkohan sitä tuolla rannassa sitten kallaa paljon, kun tuonne ne on näköjään teltan lyönyt pystyyn. Tuli kyllä tuokin yksittäinen taas niin puskista, että saapa nähdä tuleeko sieltä enempää. Kyllä se taas tässäkin jää tuohon yhteen. On melko ihme homma, että joka reiästä yksi aave. Ihan toisaalta hyvällä mallilla, että jos vaan jaksais kairata, niin sitähän saisi sitten sillä periaatteella niin paljon kallaa kuin haluaa. Lähti perään. Olisiko kiinni? Kävi koittaa, mutta ei jää. Nyt jäi pikkusia. On tässä paljon näitä pikkusia. Se on kummallista tuo kalan käytös kyllä, kun se tulee niinku kauhiaa kyytiä. No niinkö nyt? Sitten kauhia kyytiä tulemaan, saattaa tulla niinku siihen morrille asti, tai mikä ikinä siellä on siiman päässä. Sitten se lyö siihen parkkiin ja lähtee takaisin pohjaan. Tuntuu, että jos ne niin vauhilla tulee, että löyskain nuo kiinni, mutta ei ne lähellekään aina lyö. Ja sitten se on uittaja saa vika, voihan se olla sekin.
Joo. Olipahan melko houkuttelusa tuo. Melko houkuttelusa oli tämä kaveri. Joo, aurinko alkaa laskea ja pikkuhiljaa hämärtää. Mutta syvempiä paikkoja tuolla pitemmällä olisi tehnyt mieli pilkkiä ehkä vähän enemmän, mutta se jäi nyt tällä kertaa. Ensi kerralle pitää ottaa tänne kyllä se kelekka mukaan, niin pääsee kulkemaan vähän laajemman alueen. Tämä oli niin syvyyskartaltaan aika mielenkiintoista aluetta, mitä katteli. Mutta järkyttävää määrä näitä tuulimyllyjä tämä rannikko täynnä, kun tuonne silmän kantamattomia asti vilkkuu. En tiedä näkyykö video. Mutta niin, joka tapauksessa tämä reissu alkaa olla näiltä puheen selvä. Eikä siinä sen kummempaa. Palataan taas ensi videolla. Se on moro!